No niin, terve taas kaikki rakkaat ystäväni ympäri maailmaa. Meillä on tänään tarkoitus näyttää teille vähän kantahämäläisen Suomen maisemaa. Eli olemme menossa kohti Aulangon näköalatornia, josta tuleekin sitten seuraavat mieltä kohahduttavat kuvat. Tavataan pian taas. Jeps. Hyvät ystävät, nyt olemme saapuneet tänne Aulangon vuorelle. Lähdemme kipuamaan tuolla korkealla, kaukana näkyvän tornin huipulle, josta näytämme teille sitten sitä lupaamaani kantahämäläistä maisemaa. Malttakaa odottaa vielä hetki. Nyt olemme tässä vaiheessa, että aloitamme kipuamisen tuonne. Ole mukavaa. Juh. Kiva. No niin, olemme onnistuneet nyt kapuamaan tänne Aulangon näkötornin huipulle ja tästäpä se maisema avautuu. Voiko maisema enää koviampi olla? Syksyinen suomalainen maisema. Tuolta näkyy maisemaa. Siellä jossain vaiheessa, pikkusen tuolempana, siellä on Everestin golfkenttä ja tuolla on kaunista hämäläistä maisemaa. Haluan myös näyttää, että täällä on paikan päällä muutamia ystäviäni. Tässä on Pauli. Pauli ja aurinko häikäisee silmiä, kun ei ole Pokemoni. Ja täällä on kuvaajan mummo Ella. Siellä kauniissa syysaurinkossa. Tällaista täällä. Jatkamme nyt matkaa ja katsomme, mitä vielä irti saamme.